Hyvät kuulijat, isäni hän on näyttelijä, hän näyttelee erittäin suuria karaktäärirooleja tällä hetkellä. Mä olemme eturivin näyttelijöiden parissa ja hänen suurin tehtävänsä on saada suuret salit täyteen. Hän pystyy... Osmo. No mitä? Eikö sun isäs ole kuollut? Ei, hän on näyttelijä. No, eikö se ollut just teidän faijan hautta, missä me käytiin silloin, kun oltiin siellä niillä kursseilla, niin... Oliko se meidän isäni hauta vai? No oli. No ei se voinut olla. Kyllä hän on muuttunut. Hän on seuraavassa persoonassa tällä hetkellä. Kyllä hän on näyttelijä edelleen. Eikö toi nyt mene hiukan överiksi nyt jo sullakin? Menekö överiksi vai? No, menee. No niin, minustakin pikkusen sille puolelle pötkähti. Pistetäänkö Elvistä tulemaan? Eiköhän nyt laiteta Elvistä. Laita kovaa tulemaan sitten. Isänihän oli moottorin käämiä. Hän käämi moottoreita työksensä ja korjaili muitakin laitteistoja yhtiössä sekä vapaa-aikanaan. Hän oli sellainen sankari, työn sankari niin kuin sanotaan meillä päin. Ihmistä arvostetaan sen mukaan. Feidaan musa ylös. Halo? Lausmo, leik, lou. Since you lied, I shall see since what you have done. I shall see since you lied. Kuule Osmo. Mitä? Voisitko harkita eläkkeelle siirtymistä? Miksi? Kun mä tunnen erittäin hyvän lääkärin, niin se kirjoittaa sulle paperit. Sä saat hyvän eläkkeen ja multa ei mene hermot, kun mä joudun kattelemaan sua ja tätä sun ohjelmaasi. Älkää te tulko tänne uhkailemaan minua tälle työpaikalle. Minä olen täällä luottamusmiehenä. No kai sä nyt olet täällä luottamusmiehenä, kun täällä on ketään muuta kuin sinä ja toi saatana Mäkipää. Eikö täällä ole ketään muuta työntekijöitä kuin minä ja Reksa vai? No ei ole, kun me on yritetty tätä murheenkryyniä saada lopetettua jo monta vuotta. No siinä tapauksessa minä olen täällä pääluottamusmiehenä. Nyt, ämmällä. Niin. Tarkoittaako tämä nyt sitten jatkossa sitä, että jos kerran Osmosta tulee pääluottamusmies, niin mä oon tästä päivästä lukien luottamusmies? Ole sinä nyt Mäkipää hiljaa, kun mä nyt tämän yhden asian yritän selvittää Osmon kanssa. Kyllä se sitä tarkoittaa, Reksaa. Okei, no mä otan itse sen liiton puhelun. Hei, älkää nyt ottako mihinkään liittoon, kun mä nyt vaan yritin tässä Osmolle tätä eläkeasiaa. Meillä on työmaapalaveri kokoontunut ja siinä kaikki seisoo yhtenä miehenä Osmon takana. Osmo ei lähde. Kiitos, Reksa. Ota puheluliittoon nyt välittömästi. Ja pistä futsia Elvikseen kovaa. Kuulija, tervetuloa taajuudellemme yön silmään. Tänä yönä puhumme terveydestä ja otamme ensimmäisen puhelun tähän alkuun. Hallo? No, yötä. Hyvää yötä. Mulla on semmonen kuule ongelma, että mulla silmät harittaa aamulla. Hyvä. Ja sitten päivällä ne on ihan hyvät, mutta illalla taas harittaa. Entäs teidän sukupuolielimenne? Mitkä? Teidän sukuelimenne. Mitäs nyt? Ovatko ne spektaakkelinomaiset? Itselläni henkilökohtaisesti ei lähesty tätä lajityyppiä. Jo isäni aikoinaan sanoi, että eihän tuo poika mikään spektaakkeli ole.
Sen jälkeen olen ollutkin lähinnä novellin ystävä. Kiitos teille. Tämä puhdisti pöytää. Kiitos soitosta. Jatkamme Elviksellä. Sen jälkeen otamme seuraavan oluen. Hei! Kuka nää on sotkenut nää mun paperit? Onko täällä sotkettu papereita tänään vai? Joku on piirtänyt hämähäkkiä nää mun paperit täyteen. No minulla taisi muutama hämähäkki sinne aamusella lipsahtaa. No voi helvetti, millä mä nyt otan selvää, mitä tää nyt on? Aivot ovat kapasiteettini. Mitä? Niin etten ole mikään lihaskimppu. Hyvät kuulijat, tervetuloa jälleen tänne Elämän Hermokeskukseen. Tähän sopisi muutama sananen kertoa isästäni, joka oli vallan mainio timpuri, vahvaselkäinen puurtaja, oikea työmyyrä, kaikenlaisia. Mitä? Mulla olisi sulle nyt ehdotus. Niin. Kato, tehtäis näin, että mä maksasin sulle edelleen palkkaa, ja saisit pitää ton työsuhdeauto ja näin, mutta et vaan kävis töissä täällä. Tuleeko tankki täyteen bensiiniä myös? Joo. Hoidetaan tankki täyteen bensaa. Entäs etukortti huoltoasemalle? No kyllä sekin järjestyy erittäin helposti. Asia kuulostaa erittäin kohtuulliselta. Kuulostaa. Idea on hyvä. Eli jos lähdet niin mukaan, niin me voidaan saman tien panna paperit kuntoon tuolla mun toimistossa. Tartutaan härkää sarvista välittömästi. Niin, eli nouse vaan. Niin. Ja pillit pussiin ja kupit kumolleen. Rannalle kiviä heittämään. Ja sä saat tehdä ihan mitä haluat. Pääset, nouset siitä, niin päästään eteenpäin tässä asiassa. Liippa vinoon ja menoks. Niin. Koiran ulkoilutukseen. No siis sä saat tehdä ihan mitä sä haluat, kunhan sä nyt vaan nouset siitä ja lopetat tän ohjelman ja lähdet tuonne noin tekemään mun kanssa niitä papereita. Lenkkikengät jalkaan ja lenkille. Perse irti penkistä nyt, jumalauta! Ja koiraa ulkoiluttamaan heti miten. No ihan mitä vaan, mutta pääsee, että nouset nyt siitä niinku... Sämmälä! Mitä? Älä käy kiinni. Osmo, onko se kamppeessa kiinni siellä nyt? Retongissa roikkuu Reksa. Otanko liittoa, Osmo? Ota liittoa. Jätkät, pitäkää ohjelman. Pitäkää ohjelman. Kiitos sinne päin. Hyvät kuulijat, tähän väliin sopisi muutama sananen isästäni, joka varsin näppärästi rakenteli paanukattoja muun muassa kesämökkeihin, huvimajoihin, taloihin sekä kirkkoihin jokusen kappaleen. Hän teki myös veneen paanusta, joka on Skandinavian oloissa erittäin harvinaista. Ainoa vene, joka on tällä hetkellä viikinkityyppinen Itämeren pohjassa oleva paatti. Ja tästä jatkamme Elviksellä, tykittäjällä, aikamme rokkaajalla, kuninkaalla. Anna tulla Elvistä, vedä futsin kautta kova. Begins.